No niin, tervetuloa mukaan Massiikka 61 pelivideoiden pariin. Ja niin kuin edellisessä videossa sanoin, niin en ota mitään vastuuta siitä, jos videon lagaa. Täysin vastuuttomasti teen näitä videoita, niin jos lagaa, niin sillä ei sitten voi mitään. Se on sitten niin kuin se on, ja se video on semmoinen kuin se on. Näin on. Nyt tehdään Helicopter 2015 peli Natural Deserters nimisestä pelistä seuraava video. Tämän sain silloin 10 euroa 8 videota sarjassa, eli 12 euroa mä katsoin, että se tekee yhdellä kappaleella alle sen hintaa tälle pelille 10 euroa videoissa. Tämä nyt on tämmöinen peli, ja tämä on ensimmäinen osa, ostin tämän 20. maaliskuuta, ja nyt siis ensimmäinen osa, ja en tiedä mikä tämä peli tulee olemaan, niin tämä on joku tämmöinen jonkunlainen pelastuspeli, helikopteri ajetaan jossain, aika näyttää sitten mitä tästä tulee, ja toimiiko tämä edes vaan lakaa koko peli, mutta kohtahan se varmaan nähdään. En ota kuvakaappauksia, mikä toi vaihda kuvapaukka, jos en vaihda. Painaa kuvakaappaus 12 näppäintä, nyt lähti, joku tapahtuu jotain. Niin kuin sanottu, jos tuntuu sitä lagaamista, niin monestahan se niin ainakin Konanexille siellä tuossa Control Gameissa ja muissa, niin se lataa sitä pelinäkymää ja silloin se lagaa se peli, kun se lataa siinä pelissä sitä näkymää. Ja samoin on näkyy olen tuossa Harjatsissakin, että jotkut pelit näkyy heti se, mutta sitten taas mikä tää. Tässä on empty. Pitää ottaa empty tuosta ensimmäinen. Ja tohon kirjoitetaan Mastikkaa 61. Noin. Me saadaan tähän tämä refi. Rupi. No niin. Tuo saa ton pois. Mitäs nyt tapahtuu? Siitä painamaan pääsee tänne. Option. Musiikki on nolla. Hyvä, hyvä. Ei tarvitse panna musiikkia päälle suomen kieluille sitten. Ja sitten niitäkään. Okei. Resoluutio. En. Haikis, mitä vaikka mediumin grafiikaksi, niin teräsitä, kun meillä on iso näyttö. Kyllä. No niin, kestää kielihommaa. Ei ole suomea tässä pelissä. Meidän pitäisi osaa espanjaa. Magyar, onko tää Unkaria? Täälläkin on Tsekkoslovakia, Tsekki, Espanja, Ranska, Englanti tai... Pelaaja profiili, Maku and Optins, Masika ei tota... No joo. No niin, täällä ollaan. Mikä tämä on? Katsotaan nyt tämän parikymmentä minuuttia tätä peliä tänne. Ammitulta näkymä ei oo kyllä kauhean iso. Vähän talleessa, eikö se? Enter. Mitä ihmettä? Miks tää antanutkaan mulle? On se resoluutio tää. Miksi on resoluutio on tää, mut ei se oo tää? No se haikkii sit siihen. Tää näyttää niin pieneen tää kuva. Tää on voisi kolmanniskumaa. En tiedä. On me vaan tämmösen näytössä. Kuitenkin mä oon jottukaa. Mä haluan istua. Mitä mä joudun istumaan tähän?
pois. Mä haluan pois tästä tuolilta. Mä oon jumis tästä tuolilta. Pääsenkö mä pois tästä nyt? Ois mä äskenkin tässä. Mikä tää? Täällä on joku onnettomuus. Tuolla on joku onnettomuus tapahtunut tuolla ilmeisesti. Missä on tehtävä yksi? Starttaa tehtävä. Okei, mikä siellä on helikopteri? Kuuse. Juustohelikopteri. Mikä ei? 605, 152, 493. En tiedä yhtään mitään. Pääsen nyt kävelemään. Mä pääsen pois, tämä jumis. Mun tehtävä, ottakaa mut pois. Mä haluaisin päästä pois tästä valita. Mä pääsen pois. Mä jumis. Mä haluan pois täältä tuolista. Mä pääsen pois tuolista. Ei, millä mä pääsen. Mä pääsen pois tuolista. Jumis tästä tuolista. Painat tosta sitten ja tästä jotenkin päästä tänne. Kiva päästä tänne kanssa. Tää sama. Tää protect. Toi lukos. Toi ei lukos. Ai tässä on erilaisia. Tommonen helikopteri. Oli siisti. Lykkäs kiinni tai vai lataaks jotain. Se lata jämähti kiinni siihen. Mitä tapahtuu? Painoin starttaa missio, niin tää ei tapahtu mitään siinä. Lykkäsikö tänne kiinni tää peli? Video tähän. Nyt kun sieltä tää peli leikkas kiinni. Mitä tää lataa? No. Nyt mä pääsin. Training, teaching basic mechanics of the game. Go to the helicopter. Activate the engine.
402, read back correct. Time is ripe to fly into the air. Ready to fly. 404, Marshall 1703. Roger, Angels 11, 7.9. 404 on flat path on course, 3/4 mile for the ball. 1-2, stay safe. 404 lost on 4.5 miles, stay safe. Check my phone. 07, well left of course, 4 miles. 106, 9 miles, 30 up, right 10. Hold up! Joskus toista sitten lisää. Tämä on ensimmäinen osa. Masika 61 kiittää seurasta. Näkemiin!